laitin WhatsAppiin 0447255854 tuli vastauksia mun kysymykseen, että kärsitkö allergisista oireista ja jos, niin miten niitä helpotat. Ja tosiaan tässä nyt on aika monikin kaikkia näitä allergialääkkeitä suositellut, mutta mä jotenkin niin kun toivon, että olisi jotain muuta kuin lääkkeet. Ja täällä Heidi laittaa, että nenäkannu. No tätä itse asiassa meidän harkkarikin mulle tuossa suositteli, että kokeilepa nenäkannu. Mä oon sitä johonkin, siis en tietenkään näihin allergisiin oireisiin, niin mä sanoin, että mä en ole näin vielä mitään lääkitystä kokeillut. Mä jossain johonkin flunssaa tai nuhan tai muuhun vastaavaan, mutta nenäkannua kerran kokeilin ja oli kyllä niin vastenmielinen tunne, että jäi kyllä se kokeilu siihen, mutta joo, pannaan harkintaan. No tää Heikki sanoi, että toivo kunnon vesisateita, hyvä sade poistaa ilmaa ja oireet helpottuu. Niin, mutta se on pelkkää toivetta sitten. En tiedä kuinka paljon jollain kunnon sadetassilla tässä pystyy sitten jeesaamaan, että niitä sateita tulee. Flynisen-allergiaa toimii eikä väsytä, saa ilman reseptiä. Okei, ei väsytä, näin M-Hielin. Kiitoksia tästä. No tuossa nyt jotain. Nenäkannua ehkä pitää kokeilla ja sitten tätä Flyniseä, jos se kerran ei väsytä, kun se on semmoinen pieni peikko toi väsymys. En halunnut tehdä duunia silleen puolitehoilla. Mutta kaikki, jotka kärsitte allergisista oireista, niin tsemppiä, kun se talvi sieltä taas tulee. Jatketaan Sabatonilla ja Hanoilaksilla. Radio Cityn ilta. Jete Ollinen. Ilta 6-9.